No niin, terve Timppa. Nyt on perjantai 15.8. ja treenit lähes käyntiin. Mitäs varten me oikein ollaan nyt täällä treenaamassa? Nyt ollaan valmistautumassa Mikon kanssa tuohon marraskuun 22. päivä tuonne Läyliäisen nyrkkeilyiltaan. Tänään olisi tarkoitus ottaa vähän sparria ja sitten nyt meillä on tuonne uusi tommonen rintapanssarisysteemi, mitä pääsee ekaa kertaa elämässä lyömään. Okei, mites, millä fiiliksi muuten olet nyt tulevaa syksyä lähes treenaamaan tässä, mitkä on fiilikset tällä hetkellä? Fiilikset on hyvät, että koko kesä on tullut reenattu tosi hyvin ja monipuolisesti. Uusia juttuja ja yritetään katsoa, jos löytyy jotain uusia jippoja muutenkin tuohon nyrkkeilyyn. Hyvä, kiitos ja mitä kuin tsemppiä treeneihin. Timppa, hei! Mitäs tää managerin rooli oikein kuulukaan?